Morjesta kaikki, nyt olisi vuorossa DMM Scoutin 200 tilaajan spessu. Eli tässä on minä, Veeti, a.k.a. Veeti Mikkihirvi, Kosmo, Roope, Onska, Olli. Elikkä joo, mä aloitan. Mä vedän Kickless Rewind Funboxista vittu nyt. swag. Vuorossa Hene. Kaareen, Feeble Hurricane 2 Smithiä. No niin, kenen se on? Veet, onks sun? Kolmonen over. Goes. No niin, Hene. Kirjain. Kirjain. Oli, mutta ei se haittaa. Ei Landi. Kokeette myrskyraivo. Mun heinellä kokeilla. Veeti se temppu. Ruoka tekee kokoilmasta. Eli yksi. No niin, onks se Veeti? Se on mun trigi. Mä teen Kickless Rewind. Over funbox. Siitä tulee Otatko kirjaimen? Minä yritän. Sinä uudestaan. Yes. S. Ei ollut vauhtia. Kokeilla on. 2. Ei kun niin, kokeilla SC. Teen Kicklesin kummusta. Siinä. Mitä tollasia saa? Ollilla on S. Ne tulee. Jolla swag, bre! Se on 2 kirjainta Henellä. Onska, kato tää. Tää on ländi. No niin, siinä on 2 kertaa. Emil, mun teen. Mä teen barvipin kummusta tosta ihme härpäkkeestä, mistä teen TMHN vittu. Oppo Feeble 2 bars. Mistä? Kaarena. Mä vedän Femmat Ditsi. Bre. Henen temppu. Kurku. Ei ku Hene. Pikku kaikki pumpaa. Älä tule liian lähelle. Feeble Hurricane 2 Smith. Kerran. Ei ihan pelkkää. Kokeillaan, monta koke sulla on?
Oppo-fiible. Meni normi. Tuota ei otettu! Pääset tähän asti. Ei kun kakkoseen. Häh? Joo. Mitä mä tiedän, mitä teet? Se tarvitsisi kattoa. Näin on. Melkein! Niin sanoitko? Niin, ne on mulle normi kakkos. Niin, mutta sun pitäis olla. No voi vittu. Enkä mä kuullut mitään kakkosta. Ja sama mulla kirjoittaa kurvia. Joo, mut se Pitääks mun vetää niinku... Normi, fiible, hurricane kakkoset. Niin, elikkä Vois mulla on varmaan niinku saada. periaatteessa oppofiible. Koska mä vedän... ei vaan front. Vedä. Mä vedän sen normifiible niinku... Joo. Älä vittu jaksa. Vedä backkikiin. Dropataan tää mikä vedän tähän kurviin fronttifiible hiili. Eiku venä. Omi lasten. Rouva, mä teen. Mäkin vedä. Se oli vippi. En mä jaksa olla, mä luvan. Hene lähti pois pelistä. Mene on game. Game over, Häne. Ja tunari. Triple hiilvit. Ei lasketa liikaa. 2. Pitääks mun nyt sit vetää silleen... Ei. Sun oma fiible ja hiili ulos. Sketch ei ollut. Onks se veeliten? Frona fiible kakkosen bar. Kaara. Sama kuin mulla. 3. Mä teen hiirrevaidit aamusta. Mustaan kaaveen! Hiirrevain. Vittu mä luulin, että se menis. Vaan rewind tos. Onko se muu? Tää tekee roop. Vedä tripla. Tää on kipeä erittäin. Älä. Kaikella pääkipeä. Ei ole uhta. Minä teen. Mitä vittu vedä kuodaan? Silmää. Varvi kummusta. Niin saatana. Olli vääntää naamaa. Kaikilla 3 paitsi Suomeen.
Mä koitan heel revindiä kummusta. Oho. Vittu mikä kissa. Mä otan vikasta. Mä otan vikasta. Chance kovelle. Kokeen toka yritys, viimeinen chance. Onni tippu. Koke tippu. No mitä vittu? Ai niin siis sä oot second chance. Vittu mä kuolen. Eka yritys ikinä. Melkein. Mun triggero. Eikö niin? Kolmosta Vivi Fanboxista yli. Voi vittu. Voi. 360 piiskan hauskalaatikosta. Mulla on 3 Tää on vaan vittu kiskoneet hulluja temppu. Vittu, mulla on mennyt niin paskasti tää paska. Varoka. Ei se vittu, se on ländäkään. Mä en todellakaan oo vetämässä. Katso miten se juoksee kuvasta. Se tulee. Taisin puhua. Mä kirjaan. Jos Robert... Et sä voittanut. Mä tein kolmosta Vivi, mulla on vasta 2. Ai niin vittu, sä oot mukaan. Mä unohdin tuketa sua, mä en nähnyt sua. Ai palkeilla. Vittu, mä en lähde missään. Muuten nyt. Kurkku Montsulla. Kurkku Montsulla. 4 vissiin. Mä olin turpea, koska mä olin vika, niin mä pusin siksi. Mä putosin. Mä olisin lähtenyt Mun temppu. hiireen, niin mun koittaisi tulla. Ketkä tässä on jäljellä? Minä ja Veeti. Paljon sulla? 2. Paljon sulla? 4. Veeti tai Vittu, tää oli ihan perse. Noniin. Tää oli ihan vittu tappi anaaliin peli vittu. Kokea minä tultiin kolmanneksi. Molemmat putos Mä samaan vedän roundiin. hang fivea tuolta turvin ympäri. Voi vittu Koke. Koke oli edes uusi. Fuck the police. Vittu, se handball oli tällainen. Mä tein invarin tissistä. Mikä on Tissi. Se on nippelsi. Fuck! Vitun käsikripit, vittu! Homot, käsikripit. Liukuu niin vitusta. Rambo, otas takki helvettiin. Mä vedän... Koska mä oon mongo. Vedän... Mä koitan saladia tohon wallrideen. Voisin tehdä. Priin! Ei mun pakkaa. Ei pakkaa, mä priin. Bria. En mä tee Bria. Mä en tiedä, uskallamme vetää uudestaan illalla. Kurkku vetää mua turpaa. Tästä ländää, niin se on häviö taas.
Älkää kurkkua kuin endbang. Mä teen kakkoset vippi sisään. Varakaa vähän. Kakkoset vippii sisään. Voita triplaa sisään. Aika S-bang ja guguguguga. Sä et saa trippaa melkein tuo. Kuka nyt pitää tehdä jotain? Ekal vaan menee vitsi. Mitä tehdä? Sä et saa triplaa, mut sä et melkein tuo. Hän on Mä näin. ikin yrittänyt edes. Mut sä et osaa triplat alee mikään. Se ei saa triplaa. Se on triplaa. Fingeri fani yli. Vittu mä sosun todeksi. Tee nyt jotain, että mä häviin. Lentokone. Mitä? Mitä on vittu? Flyoutiin vittu fleilit. Mut sulla on enemmän skaala. 4. Mulla on 4 triplat siis. Reilaa tää alas. Oho. Kuumotuksen ui! Vittu mä kuumas. Mä säikin niin paljon, että mä osaan edes puhua suomea vittu. No, mitä vedät? Mitä vedät? Invaliditissistä. Sit kuulemma. Oikein. Vittu mikä homo, tuli vaan mun perseeseen kiinni. Perseeseen. Hyvä, että jos mun dekki tota vittu Jonneen naamaa. Jonne. No annetaanko tussu? Ei. Ei vitus. Jonne Mä tykkää skändän. veetis. Aina kun veet jotain invalid, kun Jonne tulee. Mä vedän tatin. Stringeri. Stringeri. Saatana. Heitä breikka kolmas tatis on enää. Rukkikummusta. Vedän tästä. Tästä kulmasta 30 astetta pyörähdys. Samaan aikaan tankopyörähdys. Veetilän. Vittu, toi oli that shit. Mä teen vittu sitä invalidia, kun saa ottaa. Mä teen. Mitä vittua mä teen? Mä en tiedä. Teilyt. Ei ländön. Teiliksi on flatin. Mä teen. Surdivi. Nyt se fingeri tosta paskasta. Oome kuva, tää pitää vedä flatit. Syy! Vittu, mä osun taas. Hevi. Nousmanolle toi pikkukurvi. Ei se mene. Näinhän Eikä oo. Ai Nousman. Nousmanualle se pikkukurvin päälle. Oi, sit nyt kuvannut. Ois nyt kuvannut kun toi läks. Ai. Vaarit pisti fannista yli. Mitä? Mä käyn mikään. Täytyy vaan nähdä, mitä
Sieltä löytyy skuutti. Miten se Puska Jussi heittää? Kiva tää reilin kaala. Joku kiva nebbu. Nebukka. Joku netbukka. Ei. Fronttikiipla. Näin. Tuolla. Vittu en minä tiedä. Fronttikiipla. Fronttifiible, hardi frontti satanen. No mä en oikein tiedä. Ei ollut. Oliko se sit 5. kirja? Eikö ollut? Mä en oikein tiedä oliko se, koska... No ei se oikein. Ei sanonut, että pitää hyppää ulos. No yleensä se kuuluu kyllä siihen. No. No oliko se sit 5? Au, katso! No ok vielä. Ok, 1 uusi. Laskettiinko? No toi. Joo. No, vielä jatkuu. Kestänyt 34 minuuttia. Niin, koska kaikki välipaskat. Niin, Välipalat. välipalat. Kaikki välipalkat mun teemme. Ai niin. Se. Backifiible. Frona 3 tulossa. 22. Vielä 1. Noniin. Eli Veeti voitti. Meitsi vei. 5-4. Koke ja minä tultiin. Mä olin 3-4. Ei, me tuli tasapeli. Me on jaettu 3. Jee! Hene oli viimeinen. Onni Tokavika. Ja olikos tässä muita? Ei tainnut olla. Kurkku takaa. No niin mä Mun klappirengas. Ja vitus muutti skuutti. Mulla on vielä yksi sellainen.